Kaupungissa on kaunista. Talot on kivoja, kun ne on eri värisiä. Mun mielestä on hieno oranssit talot, valkoiset talot, pinkit talot ja punaiset talot. Ja keltaiset talot ja kultaiset talot. Me ei pelätä siis pimeetä. Vetään! Pelkää ei! Anna muuri rauha. Ole hyvä. Anna muuri rauha. Kiitos, please, don't bless you. Anna muuri rauha. Anna muuri rauha. Mitä sä haluisit? Aino, minkälaisesta taiteesta sä tykkäät? Porkkana taiteessa. Ai porkkana. Mä teen lumienkelin! Mä teen lumiprinsessan! Aino, muistaksä? Mikä toi patsas on? En. Se istuu hevosen päällä. Tänne. Me ollaan vapaat! Ja nyt nopeasti ylös! Äiti ja isän hääkerkka! Maistin jo! No menee tähän. Mä menen tähän. Wow! Tässä on just kiva laskupaikka. Tässä on just tosi kiva laskupaikka. Ei paljon ratikkoja. 1, 2, 3. Minä tulen minun kanssa. Oota. Kivisakset, paperi. Kivisakset, paperi. Tsik, tsik. Kivisakset, paperi. Mikä? Kivi, paperi. Ei kun sun täytyy yhtä aikaa. Kivisakset, paperi. Tsik, tsik.
Sakset! Ne vellää näin. Säikkö se tänne? Hei, katsotaan. Lohikäärme. Wow. Mä haluaisin tämmösen. Niin mäkin. Mutta tässä ei ole muuta kuin... Katso! Kivointa on leikkiä sunkaan. Se juoksu oli tosi kivaa. Vaatokarkki. Tämä on kaunis jäätelö. Aurora. Tästä sinisää sateenvarri, kun tänään kertaa sataa. Ne vaan pääsi presidentti. Niin. Siellä asuu Tarja Halonen. Ketä muita siellä asuu? Kato. Niin. Mä lunta. Miten voi auto päästä tänne? Mä haluaisin olla prinsessa Ruusunen. Ai, tiedätkö mikä mä haluaisin olla pieni merenneito. Ai. Jos mä olisin prinsessa, niin mä voisin muuttaa kaupunkiin, että mä menisin linnasta pois hiipien yöllä. Kaikki nukkuis ja kukaan ei olisi riitelemässä.